Pojat! Tulkaapa pois sieltä kellareiden komeroista, minä olen teidät nähnyt. Turha minua on piilotella. Nyt selvitetään tämä asia justiinsa. Kuka teistä pojan nulikoista on ottanut ja juonut minun kiljut naamariin? Ne oli minun vappukiljut! Helvetin nulikat! Saman tien tulette ilmoittautumaan te, jotka olette minun kiljut juoneet. Muuten tämä on poliisiasia! Tästä nousee pojat poliisiasia. Se on saaketin varma. Erittäin varma. Minun kiljut on hukassa. Ne pitää löytyä. Jaha, Janssoni. Mitä? Lähtetäänpäs kattelemaan niitä kiljuja vähän muualta. Kuulkaas, poliisi, tämä on sellainen asia, että minulla on saappaat hukas. Kyllä minä äsken kuulin, mikä teillä hukassa on. Saappaat ovat hukassa. Saappaat ja saappaat. Katsotaanpas vähän tarkemmin tuolla kamarilla niitä saappaita, niin. Jaha, ja minä kun en lähde mihinkään kamariin. Kyllähän te lähette, asia on sillä tavalla, että nyt lähette. Äläkää kuulkaa, älkääpäs kuulkaapas. Ei mitään huutoja, nyt lähettiin. Tämä on poliisiasia. Tästä nousee poliisiasia.